löydettiin Halpahallista tämmönen söpö juuttipussi. Sinne menee 20 nimeltä mainitsematonta sytykettä. Näille pitää vielä se nimi keksiä, mutta mä kokeilin nyt tämmöistä vaakasytytystä. Mä panin puut vaakaa, alle 1 puun ja reunoille 2 ja sytytin ja laitoin tuon nimettömän tuotteen palamaan tuohon keskelle. Niin tuossa tuo toimi oikeastaan tosi hyvin, kun se käytännössä valuu palamaan sinne puun päälle, minkä päällä se oli. Ja sitä kautta sitten niin sytytti se alimman puu ja sitten ne reunapuut palamaan. Pikkusen jäi kauas toisistaan nuo puut, olisi saanut laittaa lähtiessä jo lähemmäs, mutta vähän siirsin lähemmäs jossakin vaiheessa toisiaan. Niin makiasti lähti palaamaan. No tässä tosiaan uusi sytyke, joka toimii. Mähän alussa tuossa ensimmäisessä testivideossa tein kokonaisella palikalla, se oli 10 senttiä pitkä, mutta nyt mä laitoin puoliksi vaan ja puolikkaalla koitin sytyttää. Tämä on kans toimiva sytyke. Tälle nyt vaan nimi keksitään ja laitetaan verkkokauppaan. Tuollainen pikku pussukka, niin mikä voisi olla parempi joululahja. Ja kaiken lisäksi nuo haisee tervalta ja voitte kuvitella, miten hyvän tuoksunen pikku juuttipussukka tuo on, kun joku sen saa. Mä mietin, että se varmaan kannattaisi vakuumikoneella pakata sinne vakuumipussiin, mutta ei vetää alipaineelle, koska se varmaan rikkoisi nuo sytytyspalat. Mutta tässä on joululahja-ideaa. Olisiko vaikka 5 € tuommoinen pussi? Siellä on 20 sytytyskertaa. Hyvä tuote. On hyvä tuote. Pitäisi Kärkkäinen saada testaamaan tämä tuote ja toteamaan, että on hyvä tuote.